Marraskuu ja GMC:n ekat treenit. Missä me ollaan? Me ollaan Kisiksellä. Ja mitä me tultiin tekemään? Kärrynpyöriä. Tästä laitetaan vain naru tällain jalkoihin kiinni ja sitten heitetään tästä kärrynpyörä. Me ajateltiin, että taisi ihan heittämällä sisään temppu, mutta ei tämä sitten siltä näyttänytkään, niin lähdettiin nyt kokeilemaan tässä sitten vähän muitakin mahdollisia temppuja, joita saatettaisiin talven aikana oppia.